Oletteko päteviä? Onko kurssit käyty? Onko luvat kunnossa? Mä olen tässä viime aikoina vähän käynyt lupakursseja. Ja sitten mä ajattelin, että mä teen siitä videon, koska lupakortit ovat usein myös työkalu ammatti-ihmisille. Tämän päivän työelämä vaatii jatkuvaa kurssitusta ja kortteja. Kortit ovat usein voimassa sen 5 vuotta. Ja työmaalle ei ole edes asia ilman asianmukaisia lupia useinkaan. Tämä kurssirumpa nyt sitten koskee lähinnä suorittavaa porrasta, että toimistotyössä päästään usein helpommalla. Sosiaali- ja terveysalalla voi olla sitten taas omat kuvionsa. Siinä kommenttipalstalle vaan vapaasti omia tuntemuksia kursseista ja ovatko tarpeellisia. Elämme säädösten maailmassa tänä päivänä ja tämä vuosituhat ainakin toi uuden ammattikunnan eli kurssikouluttajat ja kurssikoulutukset. Kouluttajat ovat innoissaan, kun turvallisuus lisääntyy ja missään ei telakat palaa ja kukaan ei jää auton alle ja ei loukkaa itseänsä. Kyllä he hyvin sen pystyy perustelemaan, ei siinä mitään. Ja työturvallisuuskortti taitaa olla kaikkein yleisin ja se on ollut voimassa nyt sitten tai käytössä viimeiset 20 vuotta. Metalliala vaatii usein myös tulityökortti ja kyllä sitä rakennuspuolellakin tarvitaan. Itsellä on nyt voimassa työturvallisuuskortti, tulityökortti, sähkötyöturvallisuuskortti ja tieturvallisuuskortti. Kuljettajan ammattipätevyyskortti on vielä vähän hakusessa. Kuljettajan ammattipätevyyskortti. Mikä se sellainen on? Moni teistä varmaan miettii, kun teillä monella on vanha C-kortti, kuorma-autokortti, että mitä sillä oikein saa ajaa sillä kortilla. No yleisesti ottaen sellaisia yksityisiä ajoja, joihin ei liity kaupallista toimintaa ja josta ei makseta palkkaa. Jos aika kapeaksi jää, palataan tähän vähän myöhemmin. Mä olen nyt käynyt näitä kuljettajalta vaadittavia ammattipätevyyskursseja, eli direktiivipäiviä. Mulla on taustalla se, että tuo yhdistelmä E-kortti tuli armeijasta ja sitten linja-autokortti ja D-tä varten mä kävin pidemmän kurssin ja olinkin sitten kaukoliikenteessä kuljettajana. Silloin linja-autossa luki Satakunnan liikenne ja mä ajoin pohjoiseen päin. Se oli 15 metriä pitkä teliauto ja siellä perässä oli 3 metriä korkea rahtitila, että se oli aika vanhemmista se rahtihomma kyllä, että biljardipöytää ja saunan kiuastakin saattoi lähteä Turusta pohjoiseen. Tavarakuljetusten osalta niin sanottu ammattipätevyyttä alettiin vaatia 2009 lähtien ja siirtymäaika oli johonkin 2014 asti. Tämä tarkoittaa sitä nykyisin, että pitää olla suoritettuna 5 direktiivipäivää, joista ennakoivan ajon kurssi on pakollinen. Eli ammattikuljettajat on niin kuin tavallaan jatkuvassa kurssituksessa, että tämä 5-vuotisjakso toimii. Monella se ruuhkautuu sinne ihan loppuun sitten, että juuri kun ammattilupa on mennessä umpeen, niin sitten käydään kaikki 5 päivää putkeen. Säiliöauton kuljettajilta vaaditaan vielä enemmän kursseja. Niillä pitää olla tämä palavien ja vaarallisten aineiden ADR 1 ja 2 suoritettuna ja onko se sitten vielä säiliökortti. Sitten kyllä siinä vielä menee lisäksi 3-4 päivää. Te nuoremmilla sitten, jotka olette kuorma-autokortin hommanne 2009 jälkeen, niin teiltä vaaditaan sitten vielä
perustason suorittamista. Eli onko se sitten 280 tuntia, voi siinä jotain oikaisua olla, että se saa lyhkäisemmäksikin. Ja 2006, nyt kun mä kävin näin kursseja, yksi oli digipiirturikortti ja kuljettajan lepo ja työajat, niin siellä mainittiin tällainen, että 2006 tämä tuli pakolliseksi tämä digipiirturikortti. Niin kuin 2006 lähtien keväällä rekisteröityihin kuorma-autoihin ja sitten niin kuin tarvitaan vielä tämän kuljettajapätevyyskortin lisäksi tämä sitten kuljettajakortti, joka on niin kuin digipiirturikortti. No, moni siellä miettii sitten tosiaan, että mitä nyt sit saa ilman tätä ammattipätevyyttä ja ilman digikorttia ajaa. Mä en ole näihin pykäliin niin syvällisesti perehtynyt kuin vähän laajempaa lupaa. Maanviljelijät ja klapiyrittäjät varsinkin joutuu tätä vähän miettimään. Sellainen mulla jäi mieleen, että maanviljelijät on vapautettu ajopiirturista 100 kilometrin säteellä ja omia ajojakin saa ajaa ilman ammattipätevyyskorttia sitten omia viljojaan ja varmaan saa ajaa, mutta muuttuuko se tilanne sitten, kun sitä mennään sitä viljaa myymään? Siitä tuleekin kaupallista toimintaa. Mä en tätä tiedä, ja klapiyrittäjäkin varmaan joutuu miettimään, että hinnoitteleeko hän sen kuljetuksensa. No sitten, mitä tällainen homma sitten maksaa, jos te haatte ammattiluvan, että voitte ammattimaisesti liikennöidä? No se maksaa noin 1000 euroa, näin mä sen arvioin, että kurssit maksaa 100-150 kappale. Nyt on 5 siinä ja sitten pitää käydä ajovarmassa vähän näyttämässä itseään ja kuulusteltavana. Ja tähän päälle sitten vielä sitten tämä digipiirturikortti, joka on siis kuljettajakortti nimeltään. Niin, että onko siellä riemukkaita kurssinkävijöitä? Kommenttipalsta on vapaa. Moi!